osin odotimme postiautoa Kiviniemen Veikon pirtissä. Siellä pantiin maan asiat seilaan. Ja tällaisissa tunnelmissa ja vähän haikeissakin toivottelen teille riemuisaa kesäjuhlaa. Toivottavasti myös Ukko Ylijumala antaa teille paistetta. Koskaanhan ei tiedä, vaikka jatkoakin seuraisi. Että tähän tapaan. Hyvää kesää teille kaikille toivottaa Alpo Vetanjärvi. No niin, ja tässä nyt on sitten kuunneltu näitä tervetulia puheita ja tässä tämmöinen pieni kertomuskin tässä lopussa. Nyt tässä voimme ruveta vaikkapa ruokailemaan ja siinä lomassa rupattelemaan. Ruokailun lomassa voi käydä täällä itse kukin kertomassa omia hyviä muistelmiaan. Tässähän näitä aika paljon heräsikin jo tässä juhlapuheen yhteydessä. Sitten meillä on myytävänä arpoja, joissa on palkintoja. Ja niin poispäin. Sitten tulee tuossa kello 14 jälkeen tulleet nämä kilpailut, leikkimieliset kilpailut, jota Kotilan Rane vettää. Täällä on aina ollut tapana täällä Jokikopassa, täällä puhutellaan aina talon nimellä. Minä otin se Kiviniemen. Näkyy täällä autopuolen rikkekin on paikalla. Sitten täällä käypi meillä myös eräs esiintyjä tässä myöhemmin. Sitten täällä meillä on pieni näytelmä, joka on tämä näytelmätoimikunta kovasti reenannut. Lentopalloakin täällä pelataan ja siinäkin on näitä haastepelejä. Illan mittaan sitten juhlat nousee ylimmilleen, kun hypätään tuossa linja-auton kyytiin ja ajellaan vaikka tuonne Nuorittan niin sanotaan. Sitten meillä on tuossa myös tuommoinen kioski, jossa on myytävänä virvokkeita. Sanoi, että hän oli vähän ihmeessä, kun hän tuli tälle kylälle. Että hän meni tuonne kauppaan, kun hän ei tuntenut ketään. Niin hän oli ihmeessä, että Simolan Marttisen kauppias sanoi, että on pikkusen kiireempi tänä aamuna hänelle. Että hän ensimmäiseksi kävi Kainuussa, sitten hän kävi Porkkalassa ja sitten vielä piti Nivalassa käydä. Niin hän ihmetteli, että on nopea poika ja nyt se on hänelle antamassa pennissä. Vetämäjärvi ei tiennyt, että nämä on talon nimellä kaikki.
Niin, joo. Siitä minulta voi löytyä siinä. Sanoo, että... Joonas syö. Oli siis ihan täysin auki, että me kato yhdessä syödä, niin se syö kaikki. Emilia! Joo. Täällä. Emilia! On rauhaa siinä. On terve. Onko me vielä? Rauhaa ei ole tässä koulussa ollut. Ei sinä meitä ole muita kyliä. Niin, minä olen Utaajärvi. Utaajärvi. Utaajärvi Sännin koulussa. Joo. En minä. No. Herra. Ai. Ai. Mulla on Kovat miehet asia. Metsällä on siinä 8 kolmassa ja siellä jatkaa sitten alavuotolla ja Sitten siinä vielä tuossa näyttäisi olevan Sepolla noita aitoja myytävän. Hektori Uluko. Kalapakalle johtoon. Takaisin siitä vaan. Tarttu aita tuohon piikilankaan. Pääsin minä lopussa tänne lavalle, kun mua pelotti, että pääseekö tänne oikein. Herran jestata, täällähän on väkiä mahoton. Täällä on väkiä paljon enemmän kuin meidän pitäjässä, minä on sen verran syrjäisessä paikassa, mutta muista ajan, kun oli väkiä meidänkin pitäjässä silloin vielä, kun pitäjää hankittiin ensimmäinen polkupyörä. Silloin oli väkiä meidän pitäjässä, nythän se on harvonut hirviästi, mutta sitten kun kuultiin kylillä, että nyt on Vallesmanni laittanut semmoisen vehkeen, missä on rattaat peräkkäin ja se pyssyy sillä pystössä, niin sitähän kokoonnuttiin kirkolle katsomaan sitten ja silloin oli väkiä paljon ja Vallesmanni esitteli pyörällä pystössä pysymisen taitoa ja sitä ajotaitoa ja aikansa esiteltyään kysyi muutamalta taloemännältä sitten, että milloinkas emäntä meinaa tämmöisen vehkeen hankki? Emäntä sanoi, että se on missi, että minepä jalkain väliin semmoista vehettä, mikä ei pysy itsestään pystyssä. Mä luulen, että se on syrjäisin paikka Suomessa se meidän perä, mistä minäkin oon lähtöisin, kun sinne tuu vaan 3 kertaa viikossa
postiautolla tuli aikamerkki. Jukolalta ja mä lähdin kerran sitten siinä Palluikyytissä Maalikylään siinä postiautossa ja satuin semmoiseen auksuunipaikkaan, eli huutokauppaan menossa ja justiin tämä rusamassina oli Meklarilla menossa siinä, kun minä oon aina halunnut tämmöisen vehkeen. Että silloin olisi mukava soittaa ja ropeloja, niin minä rupesin huutaa ällittää, niin mä innostuin niin paljon, että mä huuin 3 huutua oman huon päälle. Meklari sanoi, että se on vissiin sinun. Minä ihmeessä sitten, että miten täällä rusamassinalla pelataan, kun laulussahan sanotaan, että Humu-Pekka Seliässä piti haeta. Mä kokeilin siltä puolella, mutta vaikea on pojat soittaa selän puolelle. Tästä mahapuolelta paljon helpompi ropeloja ja oon saanut selville semmoisen asian, että tähänkin massinaan niin onhan sinne ängätty pelejä rutosti sisään. Osaan vaan päästellä ulos. Valkeista nappuloista soitetaan kalliimpaa musaa. Kuten Beethovenioita ja aria-operoita. Minä oon opetellut kohtauksen aria-operoista semmoisen kohtauksen kuin Outojan jälkiä pottumassa. Sitten pitää hypätä jo riviltä riville, jos soitetaan samasta operasta se iso yöastia. Tässä on muuten puurattaat, sen verran minä oon päässyt täällä toisella laajalla. Täällä ne tullut. Tuossa yllällä siinä on yksi nappula, että se kun suhahtaa, vaan ei se haise kuitenkaan. Kun yksi tuhunua vastaa 12 paukkapierua sanoo. No eihän se mitään, kun pojat soittaa oikein nuo soittajat, kun nehän lukee ja painee, nuotin lukee ja sitten painaa, niin sehän on varmasti justiissi. Mutta kun minä soitan, niin se on enimmäkseen pysyä nuotin vieressä. Mutta että arvaa, kuinka vaikea on pysyä siinä nuotin kuppeissa. Kerran minä soitin, niin yksi asiantuntija tuli sanoa, että se kävi niin lähellä nuottia, että häntä jo ihan hirvitti. No ennen kuin ruvetaan oikein parpauttelemaan tässä. Vaikka musikaalista sukuahan minäkin oon, kun äitihän oli Sibeliuksella piikana vähän. Sitten kun mä lähdin tekemään keikkoja, niin tuli hirviä nootti, että ei, pitää olla taiteilija nimi, jos meinaa keikkoja tehdä. Ja siinä oli mukana esimerkkiä siihen aikaan, oli Polle Miljoonaa ja Hassisen Konia oli ja J. Karjalaista ja Eppu Normaalia, niin minä että Jukolalta mulle passaa tuo Empu epänormaali paljon paremmin. Kun poikkeuksia löytyy normaali ihmiseen melko paljon. Ja yksi on se, että kun normaalisti ihan ihminen vanhemmuuteen, niin se vettäytyy kumaraan, niin mulla nyt jo kiskoo selkäkennon. Oikeasti tällä harmonilla ei ole muuta merkitystä, kun se vaan pitää vähän kurssissaan. Sitten semmonenkin poikkeus minä on pannut merkille, että kun ihmiset sanoo, että jos illalla jopi kahvia, niin sitten saata yöllä nukkua. Niin mulla se on siinä justiin päinvastoin. Jos minä nukun, niin minä saada juo kahvia. Tuo minä on pannut merkille, kun mulla on pilikko pimiässä, niin turkasen huono näkö, että ei tahdo nähdä paljon mitään. Kerran olin tuossa kaverin mökillä kesäaikaan, se oli tällainen nätti kesäpäivä, niin se kun alkoi kehua mukaan näkyä, se sanoi, että näetkö se sinä, kun tuolla järven takana istuu männyoksalla sääski? Mä panin toisen silmän vähän pienemmälle ja sanoin, että katoppa pahkuusia ja sillähän on toisessakin niimässä roska. Sitten se sanoi, että mikä roska sulla suupielessä on jo. Pyyhkäisen sanoi takaa, eihän se olekaan kuin korva. Sen takia, että saa hampaatona toljotettaa vieläkö. Minä menin hampaata teettää, niin tekniikko aukas tuota läppää ja katso sisään, niin se karjasi, että herkiämätön, tämä on tyhjää täynnä. Mutta ei tuu kauppoja, kuulka, että niin tuohon kammioon, jos hampaa tehdään, niin niitä ei saa tuosta läpästä sisään. Minä sanon vielä, että sitä paitsi ei hän ole niin suurta kittiä, että saadaan pysymään se lasta, että saadaan pysymään se kitti tuolla laipiolla. Mä saattaa unnota koko juttu, kuule. Katsotaan sitten, kunhan minä vähän varoitun, niin laitetaan semmoiset elementtihampaat, mitkä saadaan tuoda kappaleena tuonne suuhun. Ja pannaan joku kappale sitten kultaihin, kun sattuu, että vanhemmuuten tulee hopiota tuohon ohimolle, niin onpahan miehellä sitten yllällä hoppeita, välillä löytyy kulta, jos pajahelma ruostuu, niin se on merkki, että on miehellä rautainen terve. Kyllä se pitää ruveta sitten naisilla katanto muuttua. Muisti mulla on hyvä.
Jukalata, kun mä muistan omaa syntymää ja minä rupesin heti puhua silloin, kun mä pääsin maailmaan. Sitähän ei kaikki ihan muista heti sitä syntymää. Minä vaan muistan, se oli aamuyötä. Kevään korvassa se oli. En tarkkaa kelloaikaa pysty sanomaan. Kellä se heti kello olisi syntyessä. Aamuyötä se oli ja minä ihmeessä, että mihin tässä tulla, kun niin väliin ei ole aika. Ja mä sain silmät auki, mä huomasin, että saunahan tämä on saanut. Happia sai keuhkoon, niin mä hiskasin, että huomenta Suomi hyvin pyyhki. Kyläkätilö sai laakin ja sillä löysäs oten mä lasahin lattiaa. Ja pää kuuma vesikiulun kylkeä ja silloin se ensi kerran tärää. Saunassa synnyneet tummanorren all. Pirttihin ei viety muuhan milloinkaan. Tarpeeksi kuvartui, saunan oven tartu. Läksin ulos yksin kylmään maailmaan. Rikkaat ne istuu lasin rannalla, katselevat syksyiselle tielle päin. Joku tiellä astuu, joku siellä kastuu, on sadevesi kevyempi kyyneltään. Laula en saata sulla suuremmalla, laulelen kuin vilun vuoksi parhuuden. Suru puuserossa poistuu se kait jossain, kun käymässähän täällä ollaan, tiedän minä sen. Joo. Voi ryökällä, että tuo se tekee jo hyvää tuo läpytykset. Se on niinku riisipuurua sööt voisilin. Mä kerrankin olin tässä keikalla, niin oli niin armottomat uploadit jäi soimaan, minä en joutanut loppumista ottamaan sen järjestä ja nauhoitti ne kasetille ja pani postissa perään. No sittenhän mä olin tovi aikaa semmonen hakkuupolku, hetkinen, nyt pitää ottaa päälle vettä. Kun tässä hommassa joutuu väkisellä tota läppää pitää auki ja harvaan päähän, niin se käy semmonen veto, että kuivaa suuta. Meidän perällä pojat silloin vanhaan aikaan, kun ne lähti kaupunkiin joku, niin se sanoi, että tuo saunapullo. Ja minä ihmesin, että mitä se tarkoittaa, niin minä menin sitten itse tuolla Maalikylissä siihen pitempään, missä on pitkä ripa siinä ovessa. Menin sisään ja sanoi myyjälle, että pitää saada saunapullo. Myyjä sanoi, että nyt sinä olet aivan väärässä, että ei semmosia juomia ole olemassakaan. Minä hättäysin siinä niin paljon, että minä sanoin vaan pankaa äkkiä halavita mikä päähän mennä, niin se veti tiskialta muovikassi, jotta se on 30 penniä. Siitä asti on ollut ihan vissypuolen. Rupesin sanoa äskettäin, että kun minä olin tovi aikaa semmonen hakkuupölkyn mittainen, ennen kuin mä rupesin kasvamaankaan. Ja sittenhän mä venähin niin paljon, että mä lähdin rengiksi. Oli kuulkaa hyvä kesä justiin se kesä, kun mä menin rengiksi siihen yhteen talloon. Silloin oli hyvää viljavuosi muuta, mutta kaura jäi ryöttä niin lyhyeksi, että vareksetkin polviltaan joutuu syömään. Se oli äpöstystä, kun sitä lyhteelle pantiin. Siinä talossa oli sitten tyttö nimeltä Iita ja... Niin, ja yksi poikkeus on mulla kertomatta. Semmonenkin epänormaali ihmiseen verrattuna, kun mä naisia oikein lähelle ja pitää ruveta puhua muusta, niin minä osaa puhua muusta kuin ilmosta. Ja se saattaa taas toisaalta johtua minun ajatellut siitä, että kun mua pienenä kannettiin kantokassissa eikä joka kannon kohdalla nostettu. Mä ajattelin sitten, että kun Iita nukkui silloin kesäaikaa siellä aitassa, niin minä menin vielä kokeilemaan, että älyäkö sitä. Niin meni illalla sitten sinne Iitan oven takaa ja kolokaatin oven. Ei ensin kuulunut mitään. Mä kolokaatin vähän rouemmasta, niin joka hankkuu. Iita sieltä sanoi, no tullaan kunhan keritään. Minä sanoin, että luottaa se kerittämättä. Menin minä kerran Iita aittaan ja oven minä lunksatin säppiin. Iita se sanoi, että voi sova, jos se kun yhtä sä et ees häppii. Jala jalla ja, no yhtä sä et ees häppii. Siihen minä istahin Iitan viereen ja juteltiin sitä ja tätä.
Kädellä se kutkutti kaula alta ja tekihän se jos vaikka mitä. Jala jalla ja tekihän se jos vaikka mitä. No sanon, että ulkona kaanissa on ilma. Pellolla lampaatin miäky. Satta se satta ropsatta, hiku varekseti korvella riää. Jala jalla kun varekseti korvella riää. Iita se sanoo, että aina sinä jos juttelet kaanistasi. Etkö sinä osaa rakkauden asioita aloittaa oikeasta päästä. Jala jalla aloittaa oikeasta päästä. Osattihan me siinä yhtä ja toista, kun opeteltiin aamuun asti. Sitähän se Iita ihmetteli, kun aika meillä meni mukavasti. Jala jalla, kun aika meillä meni mukavasti, joo. Siinä tuli semmonen, ottakapa vähän. Siinä tuli semmonen yllättävä käänne siinä seurustelussa meillä Iitan kanssa, kun se vanha niin, että minä ihan säikähin, että mikä sulle tuli. Niin se sanoi, että voi hyvä Jyssä, kyllä sinä tiedät tosiaan, että hän on paljon vanhempi, miltä minä olen näyttänytkään, että kun mutta ryppyjä on tullut ajat sitten jo mulla kasvoille, mutta kun ne on kiritty pois. No minä sanoin, että no eihän se ole huolta siinä, kun menet uudelleen kirurgille ja kiritään pois, niin no taas ehtan näkö. Iita rupesi itkiä tuhertaa ja sanoi, ei se enää onnista, eikä mä uskalla mennä sinne. Kun mitä se liian kirurgi tarkoittanut, kun se sanoi, että seuraavan kerran jos kiritään, niin tulee jo alaleukaan parka. Sitten me mentiin Iitan kanssa sinne Seuraajatalolle tansseihin ja herkiä, mä tein kun me mentiin tangua niitä korvasuussa ja toista pikkusen näkyjä. Mä pitenin askelta sitä, kun Sandra katteli niin läskisilmillä mua sieltä naisjoukosta. Iita reagoi siihen vauhtiin ja sanoi, että mikä se nyt on. Minä äkkiä keksin jotta, että lähtee 5 yli viimeinen onni. Poukasin hakkeesta Sandraa. Ja sitä Sandran kanssa mentiin vasta lähetystä siinä. Ja sitten se yhtäkkiä minäkin vähäpuheinen mies, niin se Sandra sanoi, että näkyykö jääneen kaupan ohi auki. Ei älynnyt sitä, että mitä se tarkoitti siinä, kun ei hoksotit pelannut, niin meni väliajalla sitten lemonaatiostoja hoksasi, että Jukolata, mulla on horvalossa nappi auki. Tuota se tarkoitti. Minä korjasin oikeasti tilanteen ja menin hakkeen toiselle pelille Sandra. Ja mietin, että Jukolata, kun saisi sanotuksi oikein tuota tilanne on kyllä hallinnassa, mutta minä mietin sitten siinä tanssatessa, että miten se aloittaisi, niin minä ajattelin, että liitänpä etelliseen keskusteluun. Sanoin siinä tanssatessa sitten, kysyin Sandralta, että näkyyköhän tuolla kauppiasta. Niin Sandra sanoi, että no enpä nähnyt kauppiasta, mutta juoksupoika nojas 2 jauhosekkiin. Siellä Seuraajan talolla tanssittiin, haitarilli haikeasti soi. Oli tyttäret ryntättynä retonkiin, kuuhikkun keltainen voi. Niin pyysin mie korreinta suatolle päästä, tämä vastas voitettiinsa jalkoja säästä. Niin pitkä matka, olla saatolle suhumuraa. Kyllä se Mantakin muuten mukava muija on. Mutta on sillä samoja vinkkeitä niin kuin monella muullakin akalla. Mä kerran tuossa tulin keikalta vähän väsyneenä ja mä nukahin siihen etteisen kynnykselle, niin Manta haukkui aamulla minut pystyyn. Ja sitten kun siinä on semmonen tapa, että kun se äljähtää puhumattomaksi, niin meillä tulee semmonen 2-3 viikon neuvottelematon tauko. Ja asiathan pitää luistaa siitä huolimatta, niin on jäänyt semmonen tapa, että silloin pannaan asiat paperille. Sitten mulla oli menossa justiin tämä puhumaton tauko, niin mulla oli aamulla lähtö keikalle, niin mä panin lapun Mantalle yöpöydälle, että herätä aamulla kello 8. Jukolata puolelta päivin pomppasin pystöön ja no lappu oli vieressä kyllä, että kello on 8. Sen verran vielä tuossa ajattelin, että kun Oulussahan on
Mullakin sattui itsellekin semmonenkin asia, kun mä kerran mukaan kattelin oikeita töitä tuolla Oulussa. Ja mä siinä valtatietä kävelen läpi, niin vähän tuonne Kemin suuntaan päin, niin siinä oli viitta tai kätilö. Ja sitten kävelin vähän matkaa, niin oli toinen viitta tai kätilö. Minä että voi Jukola, että tässähän paljon tarvitaan kätilöitä tässä perään. Sitten ei mennyt enää pitkään matkaa, niin oli viitta, että paniini. Menin ja sinne ja kysyn töihin, niin 40 vuotta on saanut olla siellä. Mutta se, että on siellä Oulussa muut heikkuuluisuuksia, tämmönen kaveri kuin Bormanin Martti oli siellä kanssa aikanaan. Ja se oli semmonen, missä tiesi paljon Oulun asioita. Ja oli tapahtunut kultasepän liikkeeseen sitten murtoyöllä, niin poliisit sitten ajatteli, että kyllä sitä kannattaa kysyä Bormanin Martiltakin, että onko se nähnyt niitä liikkuvan niitä rosmoja, niin se siinä palokunnan puistossa Martti oleskeli, niin se meni semmonen hyväryhtinen konstaapeli vähän yläviistoon semmonen kattova poliisi kysyi sitten Martilta, että onkohan nähnyt semmoista ja semmoista rosmua, niin Martti sanoi, että näissä puissa kun se pitäisi olla. Mä tässä lopuksi korratan vielä semmosen niinku kulukuri Oulusta, niin se pitäisi mennä, otakapa. Mä en oo varma mistä. Tuossa. Tuntuuko, että ois tuossa? Eikö aika hyvin tuolla? Se voi olla tuossa just. Manta sanoo lähtissä, minähän reenaan aina hirviästi lähtissä. Se Manta sanoo, että kun hän on sitä mieltä, että ne oikein haitarisoittajat, ne liikuttaa kättä tälläkin puolella. Niin minä että ne hakkee vasta oikeaa paikkaa. Oulussa on yksi huono puoli. Kortteerista siellä on kova huoli. Ei kulkija poika siellä paikkaa saa, missä voisihan uinahtaa. Oli viime yö mulla muistossa, Vietisen Karhenen puistossa. Kivipääni alla mä uinailin näin, niin ja mä Jaakobin. Tuoltapa tulla sipsuttaa, nyt sievanlainen mammusukka. Silmä se iskee ja vilikuttaa, on karkausvuosi tää. Minä housuja Niiko hautin, kuin tapa oli Esmis Sankarin. Suuni käänsin hymympään, kysyi häneltä näin. Olisiko neitillä kortteeri, ei väliä vaikka pääsisi tampuriin. Kulkija oli ja rahat on kai, en tiedä missä nukkuva sai. Hän vaaleni, hän punastoi, sano, voisihan meille poiketa, kun rouvakaan meillä ei ole kotona. Huone se oli niin lämpöinen, vuoja se oli niin pehmonen, minä riisun kengät ja sukkani, ei maattukaan kylmässä yössä. Tyttö se laitteli valakia ja kysyi, joisko se kulukuri kahalla. Minä riemusta ennätihikkaista oi, kun tamburini ovikello soi. Nyt hemmetti on, jos rouva se on. Heti paikalla täytyy mun piiloon. Hällälle tuonne särmintaa. Tyttö mua kiikuttaa. Minä yritin vastaan raapia. Ehotin ruokakkaa. Kyllä hällällä parrate tallella on. Sanoi tuo onneton. Mutta hällämpä alla oli valakia. Ja se alkoi mun kinttuja kuumentaa. Minä nostin kinttua toista. Otin avuksi jo kätenikin. Hällä se kävi yhä kuumemmaksi. Minun kinttuni yhä notkiammaksi. Minä tanssin polkoja mun rottiin. Ilman musiikkiin. Viimeisi sun himettiin, kun minä hyppäsin hällältä pois. Ne hällällä hälisten vyöryen permantoon. Kaikki se kävi yhä ympäriin, minä astuin laskin ämpäriin. Ämpäri kaatui lattia ja minä ämpärin mukana. Kaikki te voitte nyt arvata, mitä merkitti tämmönen kolina. Rouva se oli kuin salama, allalla kavulla. Minä housuja jalkani vetelin, kuuli se kauhia metelin. Kun rouvan kans tuli kalikkamies, joka mulle kortteerin ties.
Kiitoksia. Mutta nyt mä haluan vielä tässä lopussa, kun mä kuulin, että te menette seurojen talolle tanssiin, niin haluaisin pitää vielä semmoisen, kun oottehan te kaikki kuullut ennen, kun tuli radiosta stereotesti. Stereotestihan kuului siihen malliin, mutta meillä ei ollut stereota vielä silloin, niin se oli vaan oikeastaan passaa tämmönen monotesti, niin kuin meidänkin perällä on pietty siitä lähtien. Ja nyt mä piäsen teille, tämä kuuluu näin. Tämän yksinkertaistetun monotestin tarkoituksena on tarkistaa, onko teillä monot oikeassa jalassa. Jos teillä on monot oikeassa jalassa, on asia teitä kohtalta järjestyksessä. Mutta jos teillä on molemmat monot oikeassa jalassa, on päällimmäinen mono isänne mono. Tämä voidaan korjata vaihtamalla isänne kanssa toista monoa. Sitten tarkistamme monojen vaiheistuksen. Mikäli teillä on tuntunut kiristystä isoissa varpaissa, on teillä monot väärissä jaloissa. Tämä voidaan korjata vaihtamalla monoihin tulevat jalat keskenään. Lopuksi kuuntelemme monojen narinaa. Mikäli narina on kuulunut vuorotellen vasemmasta monosta ja vuorotellen oikeasta monosta, on asia teidän kohtalta järjestyksessä. Mutta jos narina on kuullut monojen välisestä keskipisteestä, niin on ilmeistä, että teillä on ilmavaivoja. Kiitoksia ja hauskaa joulunjatkoa. No niin, sitten seuraavaksi valmistellaan tässä näytelmäpuolta. Tässä menee jonkun aikaa, mutta kannattaa olla paikallaan ja seurata. Oineita grilli ja numero 75. Lilavärinen arpa numero 75 voittaa Oineita grilli. Ja näyttäisi olevan Salosaaren Martti, joka sai tuon. Seuraava arpa, väri samaa, voittaa Räsy Matoon, jonka on lahjoittanut Maija Perätalo, arvan numero 61. Arppa numero 61, Räsy Matti. Voittaja estraadille. Eurolaskinta ja paitaa on tiedossa. Näyttää Verkalan Reijo. No meidän on mitä se autoihin osuu? No niin, varakaa heitto tulee. Arpa väri, kulma punainen, numero. Ei hyväksytä. Jotako ei hyväksytä? Ei, tässä on sektorilla pitää pystyä. Arpa numero 60. Mä olin parempi heitto kuin muu. Arpa numero 60. Nemo rapisti niitä oksia. Arpa numero 60. Sitten näitä uusia rahayksiköitä tässä vuoden vaihtoehtoja.
Kattokaa tuossa. Jos ei sattunut tuohon lankaan, niin tuli Tummanpunainen arpa. aivan varmasti olisi Numero. tullut kauas, vaan sattui tuohon lankaan. Oli ne käy. 99. Numero 99. Tässä on semmonen tilanne, että 3 parasta pysyy taulussa sitten kun otetaan pois. Arpa numero 99. Tummanpunainen. Pääsee kuuntelemaan musiikkia ja onkin. Se on tosi hankalaa, siis ei pysty yhtään kyllä se mähättää putos muuten se. Onnea voittanut. Joo, mutta ei hyväksi. Tuli pomkista vielä. Arpa väri, tummanpunainen. Numero 36. Tretti Sekkopenska. Jää kyllä tuon nauha tuonne ylös. Eikä se haittaa. No niin, kunnanjohtaja. Keveni vähän. Ei, tämä oli menossa kunnanjohtajalle lähetin välityksen. No niin, kunnanjohtajalle pienemmalla viemään tuolla pakettiautolla. Mutta sama pato sillä, kun se on pian jäämässä eläkkeelle, niin jotain lisäkkeliseltä. Tummanpunainen arpa. Nythän se heitti pitkä. Numero 55. Melkein salaisinko sydän. Pääsee syömään kellon Kiviniemeen alajoulilla. Salatopaa. Kotupuolen eli hänet toinen. Tommosen ruokanipu. Lippa. Varokaa, kenkä lentää. Täällä on keula. Onnea vaikka. Sama parasti. Siinä ei oo tule. Tummanpunainen arpa numero 78. Jaha, läpi on Jarrella. No niin, anna tulla vaan. Oi vittu, mä olin aksi. Ilmen Paula sai tuommoisen. Miten sai? Mä yritän tätä sivua. Onnittelut voittajalle. Viimeinen arpa lähti menemään ja tummanpunainen numero oli 40. Tässä on muuten nyt... Joo, tässä muuten pitää tulla, mutta nyt... Jos Arpa voin numero äsken 40, tummanpunainen. Joo. Meni tuonne jonkkapedättua. Ota. Älä astu yli. Arvonat oli niin sitten nyt tässä näin. Kiitoksia kannatuksesta. Sitten kun on täällä semmoinen pikku säki, niin piiskoo, jos joku kerää näitä. Joo. Ei kyllä se kunhan sektoriin saadaan. Joo. Oli tulla ikkunan uusiminen. On kyllä ollaan kova ikkunakin. Kato, saitko sen? Jaa. No niin, kenkä lentää. Ei parannu, ei. Varmaan muuten nyt kiekko. Tosta se on nousi pystyyn. Hyvä, ei. Niin ja sitten seuraavaksi tulee näytelmä, joka on tuolta 60-luvulta.
Ja kenkä lentää. Esittävät, miten on silloin käyty koulua. Esittävät Yes! Ne on niinku ennen vanhaa. Älä istu vielä. No niin, meillä on alkamassa tässä äidinkielen tunti ja ollaan alakoulussa. Mutta aloitetaan aamuhartaudella. Otetaanpa virsi 100. Henkiarmon tuoja. Ai! Kotilainen potki. Henkiarmon tuoja, lopputuksen suoja, asun luonani, rakkauden tuoda, uutta voimaa suoda, kädet ristiin. Onhan mulla syytä kiittää, terveenä kun ollassaan. Kun saan kouluuni käydä, paljon hyvää oppimaan. Istukaa. Missä herukkalainen on? Olisiko opettaja hyvä ja antaisi anteeksi, kun minä myöhästyn? Miksi se Timo on myöhässä? No kun kumi puhkesi pyörästä ja hätyin kävellä. Joka aamu kumi. 3. kerta sama syy. Mene paikallesi. Etu vai takakumi? No kumpi? Milloin se on pyörässä? Martta, tulepa järjestäjä näyttämään läksy. Tässä opettaja. Kiitos. Mene paikallesi. Ai niin. Otetaanpa, eilen oli poissa koulusta muutama oppilas. Tänään näyttävät kaikki olevan paikalla. Ketkä oli eilen poissa? Veikko, mikä syy sinulla oli poissaolosi? Porkkalassa sonna ajossa. Kuuletko Veikko? Tiedätkö sinä, että se on tämä koulu sinun työtäsi? Istu alas. Vai pitääkö sitä väliin sontaa ja porkkaa? Istu alas. Oliko muita poissaolijoita? Martta? Äiti ei ehtinyt letittää tukkaa. No tulee aukitukin seuraavan kerran letitetään koulussa. No niin, ja tavataan. Opettaja! Mikä asia Pekalla? Milloin se opettaja oppi tavaamaan? Kuulepa Pekka, minä en oppinut ollenkaan tavaamaan. Minä heti suoraan opin lukemaan. Onko opettajalla lapsia? Kuulepa Pirkko, uteliaisuus ei kuulu sivistykseen. Ensimmäinen rivi. Tavataan. Kaikki yhdessä. Kuk. Kukka. Tavataan seuraava rivi. Kuka tavaa? Veikko. P-E-R-U-N-A. Pottu! Eipä mennyt oikein, kaikki yhdessä. P-E-R-U. Peru. N-A. Peruna. Seuraava. Pirkko tavaa. K-I-S, kis. S-A-sa, kissa. Oikein hyvä. Seuraava.
Timo! L-E-I, lei, P-Ä-tä, rieska. Ei on se tavata. Ei tiedä, on se pöliä, kun tuolla sanoo. Ja se on... Kaikki hiljaa. Eipä se on rieska. Piiriksi. No olkoon sitten. Meillä Kreikolla on likasettu, on lekitettu käjä. Otapa hiasta kiinni. Kapteeni katsoi horisonttiin, oli myrsky alkava, oli myrsky alkava. Kapteeni katsoi horisonttiin, oli myrsky alkava. Hurraa, me nuoret meripojat, meillä ilo on aina eikä suru meitä paina. Hurraa, me nuoret meripojat, meillä luonto raitis on. Otetaanpa seuraavaksi semmonen laulu. Tulkaa mukaan, jos joku teistä muistaa. Tukki poika se lautallansa on kuin vesilintu. Huu ja hei ja laulamme vaan ja on kuin vesilintu. Pitkät saapaat jalassa. Opettaja! Mikä se Martta itkee? Martta itkee. Kun äiti on sanonut, että tämä rietas laulu. Vai niin? Mitä tää on? Sun ois kaikille tarvinnut tää sanoa. Ei sitä Marttaa saa kiusata, se on jos se on semmonen tunti. Istukapa alas. Onko sitä Pekalla mitään runoa? Vähän piristetään Martan mieltä. No, tulepa Timo esittämään sinään. Kilppusi hyppäsi uuni päälle, akka se ajoi pois. Entäs Pekka? Se oli se muurahainen. Porkkalalla lakki päästä. Lakki päästä pois. Se on tehty ja unohtu. Toiset hiljaa, Pekka lukee. Kakattaako sua? Kakattaako? Toiset hiljaa. Kauhia Hyttynen! Ai Vikkinen Hyttynen, joka tanssi sillalla laulellen. Se on jullu! Sen sattui Kaihu huomaamaan ja lumisi kantakuonnellaan. Se on jullu! Mutta Hyttynen turvasi viekkauteen. Se sulahti Kaihun sielaimen. Se on jullu! Se piitti pikkupiikillä ja se koski vallan Kaihun pään. Juokse. Ja seuraavaksi meillä alkaakin käsityötunti. Hakekaapa käsityönne täältä. Mitä te ota parrata Siitä ne kuuluu meille ne paremmat tytöt, että ota. Ei saa ottaa minun käsityötä. Rauhallisesti. Kotkalaisilla isot sukat. Sitten lauttaa henkilöä. Häitteli, kun ei tuu toinen. Veikko, jäpä seisomaan. Ai! Tää tämä sama soppa. Tulkaapa näyttämään töitänne.
Opettaja! Tiedätkö sinä opettaja mikä tämä on? No näytäpä minullekin. Mitä se sinun mielestäsi esittää? Se on puu! No niin, jatkapa vielä työtä. Ois sitä jollakin muullakin nimellä sanoa. Mitä me tämmöiselle tehdään? Opettaja, me ei näy. No niin. Se on kuule Martta sillä lailla, että se pitää jokaisen naisen osata sukkakuttoon. Se on sillä lailla, että tämä on niin hikistä ja sutusta, että otetaanpa ja pikkusen puretaan tuosta reunasta ja teet sitten keskittyneesti. Kyllä se sitä se leviää. Vetäkää! No niin, otapa jatkaa. Mitä siitä tulee? On enneni auennut tämä. Opettaja, minä osaan tätä kutua. Se ei ole, jos mennään sykkyrälle vaan. Kuule, ihan hyvinhän sinä oot päässyt tässä alkuun, mutta kuule, otapas tuolta oven puoleiseen kätteen se virkkuukoukku. Sitä kansakoulussa ruukataan virkata oikealla kädellä. Eli oikeaan käteen koukku. Ja nyt aletaan tehdä yhdessä tämä asia. Äitikin on opettanut mua kotona, enkä minä opin tätä. Kyllä sinä opit. Kyllä sinä opit tämän. Menepä nyt harjoittelemaan. Ottaa tuo virkkuukoukku. No mutta Pirkollapa alkaa Seppo, olla mikä se työ sun on? valmis. Tämä on tosi hieno. Tämä on 190 Mersus. Mersus Lassilla on justiin samanlainen. Tuonne seinälle se näytelijä. Ota sitten joku uusi työ. Opettaja, mulla on valmis. No niin on. Viepä sinäkin se nyt esille tuonne seinälle. Aika hyvä on talo. Ihan niin kuin sinun kotisalonsaari. Joo. Kuulepa Veikko, annapa se suttu tänne, selvitellään se tulevana päivänä ja mene nyt. No niin, on se Peukalonpään kokoinen kerätunnin työskentelyn tulos. No niin. Hei, eikö se ole välitunti vielä? Onko välitunti, hei? Nyt on välitunnin aika. Hei, millä aletaan? Minä alan ajaa koripalloa! Kuningaspalloa! Ja välitunnin aikaan oppilaat siirtyy yläluokalle. Seinärahalleko? Pojat, hei, kuunnelkaapa nyt, hei. Tiedättekö te se, tunnetteko se Tänyn laulaja? Tiedättekö ne mitä se esittää? Kirjoitetaanko se Tänisellä Vetelällä teelle? Kyllä, se esittää tämän biisin. Tuuliviiri yllä talon katon, monelta se huomaamatta jää. Se kun on liikkumaton, on tyyni silloin sää, hieman se saa levähtää. Jos minä osaisin kuulkaa soittaa tun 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 tun, niin osaisin minä esittääkin. Ei kansa palalla, että kaikin vasta näin varjoille liittyvän yhteen. Tee kansa on maailman paras laulaja. Tänipä on Euroopan paras. Verkalainen ei tiennyt, että maailman paras on parempi kuin Euroopan paras. Jopa on se reti Euroopan paras. No mitä tytöt, lähdetäänkö illalla etupuolelle konkalle? No sitten kun tulee pimiä.
Veikko, nimitaulu. Miksikä? Nää siellä hästää omia siitä. Ja tunnetaan paremmin kuin nimitaulu. Osaakohan kotilainen kirjoittaa? Se on... Isommalla. Toiset hiljaa. Mene paikallesi. Seistään suorassa. Istukaa. Alkaa matematiikan tunti ja kertotaulu. 5 kertaa 6. Viitataan. Sauli. 30! Istu alas, oikein on. 2 kertaa 6. Opettaja! Veikko. 12. 7 kertaa 6. Iikka. Opettaja Porkkalalla heilu nuo kädet niin kuin olisi liiritti. Iikkapa istuu. Vaikka minä tulisin keskellä yötä kysymään, niin teidän pitää muistaa paljonko 7 kertaa 6. Opettaja! Katri. 41! Menepä harjoittelemaan helmitaululle. Kiviniemeläinen taaskaan Oli Kiviniemeläinen niin huono laskenta, se on maho. Toiset Opettaja! on Pekalla hätänä. Onko se tuo kätilön laskuoppi sama kuin tuo Ojalan laskuoppi? No mikä se kätilön laskuoppi on? 2 pois 1 on 3. Menepä nurkkaan miettimään. Otetaan mittoja. Montako metriä? Montako senttiä on 1 metri? Kaikki tietää. Ymmärrys hoi, äly älä jätä. Kaikki tietää. 1 metri, montako senttiä, Timo? 100. Oikein. 1 kilometri. Kuinka monta metriä 1 kilometri? Meiltä Tuomala. Niin on, mutta paljonko se on? Tuo Veikko? 1000 metriä. Niin on. Opettaja! Mitä siinä? Terottaa meni poikki. Otetaanpa kertotauluajan, sitten terotetaan kynät. Paikoillenne. Paljonko on? 7 kertaa. Sauli ei saa vielä mennä. No paljonko se on? 43! Harjoittelehan vielä. Nyt on kuulkaa vaikea kysymys. Montako grammaa on 1 kilo? Montako grammaa on kilossa? Opettaja! Iikka. Porkkalainen on pöliä, ei tiedä. No Iikkapa kertoo. Aivan pöliä, eikö nää tiedä? Iikkapa kertoo. 100. Eipä mennyt ihan oikein. Oha se 100. Montako grammaa on kilossa? Toiset auttaa. Pirkkapa auttaa. 1000! No niin. Eikö ne ole ramman päällä? Sitten. 42! Hyvä, tule paikallesi. Tulepa Pekka sisälle paikallesi. Et sinä Katri opii. Martta. Olisiko opettaja hyvä ja antais käydä ulkohuoneessa? No kuule, etkö voi piettää vähän aikaa, kun ihan kohta alkaa välitunti. No juokse sitten. No käykääpä nyt terottamassa. Nyt olisi meillä vähän korkeampaa matematiikkaa seuraavaksi. Tullaan piirtämään suorakaide, jonka mittasuhteet ovat asema 5 metriä ja korkeus 3 metriä. Se on Veikko muuten aika hyvä tässä matematiikassa, vaikka se on muuten ilkiä poika. Veikko, tulepa tekemään. Porkkalainen ilveilee. En oo mitään ilveillyt. Miten siellä? Eiköhän anna pojat olla... Eiköhän anna... 5
Asema 5 metriä ja korkeus 3 metriä. Menkääpä paikalle, ne terät alkaa olla joku. Nyt on vetäjä hyvä terä. No niin, menehän paikoillesi. Kysytäänpä vielä kertotaulua. Miten hyvin on 2 kertotaulu muistissa? 2 kertaa 8. Katri. Veikko teki. 15. Voi Katri, ei kun laiskaan. Ei auta. No mitä se Veikko siellä mittilöi? Tähän tauluun semmonen sovi. Enhän minä käskenytkään sinun niin iso kuvio. No 5 metriä ja 3 metriä niin. Piirrä vain semmonen malli. Ajattele, että 1 metri kuvaa tämmöstä 10 sentin pätkää ja sitten sen mukaan piirrä. No joo, nyt alako sytyttää. Sepolla se on tuon kynän kanssa niin hankalaa, että Jos ei oo poikki, tänne niin se on nurkkaan huono. vähän seisomaan vähäksi aikaa. Taitaa olla parempi, että ei tämmöiselle miehelle kynnää anneta ollenkaan. Menepä paikallesi ja sitten meillä alkaakin valmistelutunti. Kuka on lettusukassa? Ei oo. Minä on Seppo sinulle 5 villasukat kutonut, että koita pikkusen hillitymmin niiden sukkien On niin kanssa iso liikkua. reikä tuolla kantapäässä. Jäi kiinni. No niin, se on voimistelutunti. Ja paikalla juoksua. Paikalla juoksua. No niin, paikalla juoksua. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 ja vasta päivää. No niin, ja pysähtyä. Ja sitten voimistelua. Kädet. No niin, porkkalainen. Vahinkouli. Seppo, tuppa sinä tänne eteen. No niin. Käänny. Seppo, tuppa tänne minun viereen voimistelemaan, kun näyttää olevan sinulla hankaluuksia. No niin. Kädet koukkuun. Ojenna. Koukkuun. Ai potilaiden pukki! Tehkääpä tilaa siellä. No herältä voi pukkiin siinä.